Moikka. No niin, mikäs meidän tänä aamuna teema on? Hake hauset. No niin. Meillä tilattiin se, että tämä kyllä. Nyt me ollaan menossa hakee hamsteri. Eilen me tilattiin sen ja sitten tänään mennään hakeessa kaupassa. No niin, hyvää huomenta meidän kaikki katsojat. Meillä on jo häkki tuolla ja kaikki. No niin, takapenkillä on kaikki. Eilen käytiin hakee torjumista fiista. Mut kissat piti laittaa mummin huoneeseen tai ulos, että sitten mun hamsteri pysyy tuomassa. Niin, kissat vois tykätä hamsterista vähän liikaa. Alright, hei. Toi kissa tuolla. Joo. Mä tekstin se oli. Nyt me mennään hakemaan hamsteria. Se on siis... mä kerron mikä väli. Ei, en mä kerro, se on teille yllätys. No niin, Vane on tosi innoissaan, lähdetään hakemaan hamsteria. Tuota. Eli iskällä on niinku mummilla 4 kissaa ja sitten äiti nyt aikoo ottaa hamsterin ja minä. Niin, tää on nyt Vanessa joululahja. Tuota. Vane saa siis tällaisen hamsterin ja nyt me ollaan menossa hakemaan. Palataan siihen kohta. Tuolla on sen häkki. Kyllä, sellaan käy teidän hakee storpistofiista. Moi moi! No niin, jännittääkö ihan sikana? No niin, kato, täällä on kaikki akvaariokaloja sun muita ja kaikkea tällaista näin. Moikka! Mises Vane se sun hamsteri on? Siellä. Onko toi sun hamsteri? Ei, se on tuolla. Mietä kello nyt on vaan niin. Ei se pärjää sun ratoni. Ai mitä? Ei se jää pärjää sun ratoni. Ai toi. Ei se on siinä ratoni sitten. Tunnistit sä nyt vaan ne omas. Mikä se näistä on? Tässä on täällä jos. Nyt täällä. Se on samanlainen niin kuin meille. Niin. Niin tuolla on oravan pyörä tai tuolla on. Onko se joku fiksumpi nimi juoksupyörä? No niin. Iskä haluaa aina oravan pyörästä elämästä pois. Onko toi niin, hiiri? Mikä on tuolla? Juu, se on kesyhiiri tuolla. Joo. All right. Voitakin. Olisiko noin kivoja kotieläimiä? Joo. Onko tälle annettu nimi osin? Siis mikä sen nimi on vai? No. Kamilla. Kamilla. Onko kiva? No niin, otetaan Kamilla mukaan ihan tässä sen kummempi. No niin. Ja nyt onkin jo vähän myöhäisempi ajankohta, eli ollaan tultu kotia ja laitettu kaikki kuntoon. Nyt siis, kun te näette, tuolla tuolla on puujuttu, että kai näe sellaisia pähkinäsekoitus tuolla alhaalla. Okei. Okay. Siellä on pähkinäsekoitus. Joo. 2 pähkinäsekoitusta ja 2 puuta. Missä se pähkinäsekoitus oli? Joo. Se tekee hyvin, hampaille hyvää, kun ne syö. Niin okei, okay, missä se itse hamsteri on? Pienet mökit. Haluatko nostaa sen pienen mökin? Ah, niin no annetaan sen levätä ehkä, jos hamsteri haluaa nyt ottaa rennosti. Eli sen pitäisi olla tuolla, tuossa sinisessä mökissä. Ei, tuossa alapuolella, koska se ei ole tuolla. Onko se toinenkin mökki? On, alhaalla. Okei, okay, okei. Okay. Mutta hei, ja tosiaan kaikille meidän seuraajille iloisia uutisia. Joulu on enää 2 päivää jäljellä. Ja minusta tuntuu, että iskästä on ehkä vielä iloisempaa se, että joulu on sitten ohi. Hei sitten, että... Niin joo. Sitä asiaa, että mun hamster on tuolla, mutta jos saa, me nähdään se, tää oli aika lyhyt video, mutta jos me nähdään se täällä kävelemässä silleen, tai tuolla putkessa menevän, niin me voidaan kuvata se. Tullaanko me, hei Vane, lyhyt kysymys, tullaanko me jouluspessun kerran eetteriin? Tulla. No niin, tehdäänkö me samanlainen yhtä hauska video kuin tehtiin vuosi sitten? Silloin mä olin pienempi. No olit se vähän pienempi. Silloin mulla oli lyhyt tukka tähän asti, eikö ollutkin? No niin. Vaita. Siihen asti oli, juu. Joulu alkaa olla jo aika pitkällään. Kyltät on hiottu ja hinkattu. Ja, Sauli saa uuden tärsen. Sauli saa, juu. Sauli saa täällä sellaisen. Eihän sun pitänyt kertoa kenellekään, mitä siellä on. Niin, ei niitä saa kertoa. Ei saa mitään, se saa vaan... Tuo tulee lakupaketti. Maailman isoin lakupaketti. Mm. Näin osti mulle yhteen joulu. Se tulee marapuupaketti. Näili osti mulle yhteen joulun näin leveen ja näin korkean karvatselin suklaalevy, mutta siellä olikin toistakymmentä suklaalevyä. Niin, se on sellainen just, mutta vaan marabu. No
No niin, Railelle terveisiä ja kaikille muillekin seuraajille terveisiä. Ja tää oli meidän hamsterivideo. Mä en tiedä, tulis hamsteri nyt videolle, kun hamsteri taitaa nukkua tällä hetkellä. Mutta niin tai näin, me tullaan uuden videon kerran eetteriin tuossa noin parin päivän kuluttua, kun on oikeasti joulu. Railelle terveisiä? No jos vaikka Raili joku tuttava katsoo, niin no hirmosti katso. Terveisiä ja tosiaan kaikille muillekin terveisiä. Isi koittaa selvitä joulun yli burnouttaamatta ja ei kai tässä muuta kuin lisää hyvää meininkiä ja koitetaan pitää huumori yllä. Hyvää joulua teille kaikille. Mikäs ton hamsterin nimi onkaan? Veera. Kamila vai Veera? Mä vaihoin sen nimen Veera. Nyt se vetää tuossa oravan pyörässä. Tai pitäisikö sanoa hamsterin pyörä? Mitäs mun on mieltä? Elikkä me ollaan iloisena tervetoivotettu meidän uusin perheenjäsen. No niin, tää piti vielä kuvata. Vane ei suostunut syömään. Meillä on nyt päivällisruokailu meneillään. Vane ei suostunut syömään ilman, että hamsteri tulee samaan ruokapöytään. Mutta mikäpäs siinä, mikä tämän mukavempaa, että siellä pihvi paistuu ja hamsterikin varmaan saa osansa. Ei, ei se saa. Ei saa. Hamsteri ei saa lihaa. Mutta hamsteri vaan lihaa, missä ei ole yhtään lausteita. Koste, myös voimallinen. No hei, ei mitään. Näihin sanoihin näin tunnelmiin, että Vane on ottanut selvää, hamsteri ei saa syödä lihaa. Näihin sanoihin näin. Lihaa, missä ei ole yhtään mausteita. Elikkä lihaa ilman mausteita. Niin ei muuta kuin näihin sanoihin näihin tunnelmiin ja palataan taas jouluspessun kerran ajetteliin. Moikka! Posti.